Joo, kiitos. Mun nimi on tosiaan Ari Soppi ja tutkijana täällä Kelassa. Ja nyt esitettävät tulokset näistä lääkekaton käyttäytymisvaikutuksista perustuu tämmöisiin täällä tehtyihin ennakkoarviointeihin. Ja tässä on ollut mukana Katri Aaltonen mun lisäksi ja Joko Verho myös tuolta Vattista. Ja nämä tulokset on julkaistu tämän vuoden terveystaloustieteen päivien yhteydessä THL:n työpaperina. Eli taustaksi tähän näin, niin lääkekatto on tämmöinen kalenterivuosittainen nimessumma potilaan maksamille lääkeosten omavastuuosuuksille. Ja sen lääkekaton ylittämisen jälkeen potilaalla on oikeus lisäkorvaukseen, joka nostaa lääkkeen korvausasteen siitä korvausluokasta riippumatta lähelle 100%. Potilaan näkökulmastahan tämä tarkoittaa sitä, että silloin tapahtuu aika voimakas hinnanmuutos, tyypillisesti hinnanlasku, kun tämä lääkekatto ylittyy, jonka ansiosta näillä lääkekaton ylittäneillä potilailla on mahdollista arvioida tätä lääkkeiden kysynnän hintajoustoa. Tätä on tutkittu aikaisemmin. Joko Verho on tehnyt vastaavan analyysin 2009 aineistolla. Meillä on tässä tavoitteena esittää päivitetty arvio tästä kysynnän hintajoustosta lääkekaton ylittäneillä potilailla ihan siitä syystä, että vuoden 2009 tämän nykyisen lääkekorvausjärjestelmän välillä on tapahtunut aika paljon muutoksia, jotka on voinut vaikuttaa tähän lääkkeiden kysynnän hintajoustoon. Toinen tavoite meillä on tässä esittää jonkinnäköisiä arvioita siitä, että mitä lääkekaton laskeminen vaikuttaa lääkekorvausmenoihin, ja tämä aihe on sinänsä ajankohtainen, että lääkekatto on tämän vuoden alussa laskenut tuosta noin 605 eurosta 572 euroon. Lisäkertauksena tässä on vielä Kelan grafiikkaa tästä lääkekorvausjärjestelmästä. Tässä meidän analyysissä 2017 on viimeisin vuosi, mitä käytetään, niin siksi on vuoden 2017 lääkekorvausjärjestelmä tässä. Ja sehän on toiminut niin, että tuossa vuoden alusta on alkuomavastuu, joka tarkoittaa, että ensimmäiset 50 euroa lääkeostoista potilas maksaa kokonaan itse. Sitten kun tämä alkuomavastuu on täynnä, niin aletaan saamaan näitä korvausluokkien mukaista korvausta lääkeostoista. Ja sitten 2017 tuo lääkekatto oli tuo 605 euroa, jonka jälkeen jokaista lääkkeestä maksetaan vaan tämä lääke- ja ostokertakohtainen kiinteä omavastuu. Ja tämä nyt havainnollistaa sitä hinnanmuutosta, joka potilaan näkökulmasta tapahtuu siinä katon ylittäessä. Eli esimerkiksi peruskorvatusta lääkkeestä potilas maksaa 60% siitä hinnasta itse, mutta sitten lääkekaton ylittämisen jälkeen vaan tuon 2,50 €. Sitten taas toisaalta tuolla ylemmässä erityiskorvausluokassa on jo ennen katon ylittämistä tuo kiinteä omavastuu, joka on 4,5 €, joten siinä niinku se on vain 2 € suurinen tuo hinnan pudotus, huomattavasti pienempi. Aineistona käytetään näitä Kelan rekisteritietoja, eli on 3 vuoden reseptitiedostojen tiedot kaikille yli 18-vuotiaille suomalaisille. Ja käytetään 3 vuoden aineistoa ihan siitä syystä, että lääkekaton ylittää vuosittain noin 5% lääkeostoja tehneistä potilaista. Niin kun otetaan useampi vuosi, niin saadaan enemmän sitä datamassaa sinne lääkekaton ympäristöön. Taustatietoina on lääkeostokorvausluokka, potilaan ikä ja sukupuoli, ja sitten ollaan haettu vielä opintotuen tulovalvontaa perustuva tieto potilaan vuosituloista. Menetelmänä käytetään samaa, mitä tuossa aiemmin mainitussa Verhon tutkimuksessa, ja se ehkä selviää tuossa seuraavalla dialla paremmin, mutta on tämmöinen graafinen tarkastelu, jossa keskitytään tähän lääkekustannusten trendiin ennen sen katon ylittämistä ja sen jälkeen. Eli tässä on nyt ensimmäinen kuva, käydään tämä vaikka vähän tarkemmin läpi, kun esityksessä on useampi samankaltainen kuva, mutta X-akselilla tässä on potilaan omavastuukertymä ja Y-akselilla on sitten keskimääräiset viikkokustannukset. Ja sitten yksi tuommoinen musta pallukka edustaa semmoisten potilaiden keskimääräisiä viikkokustannuksia, joilla on ollut sen viikon alussa sama omavastuukertymä pyöristettynä 10 € tarkkuuteen. Ja toi pystyviiva tuolla keskellä on nyt laitettu siihen katon kohdalle ja tässä nyt keskeinen havainto, että noissa viikkokustannuksissa on selkeä hyppy tuossa katon kohdalla. Ja toi punainen katkoviiva ennustaa sitä lääkekaton ylittämistä edeltävää trendiä, eli siihen verrattuna on selkeä. Ja myös noista luottamusväleistä nähdään, että se on
tilastollisesti merkitsevä kasvu näissä viikkokustannuksissa. Numerisesti verrattuna tuohon kattoon edeltävään trendiin euroissa se tarkoittaa noin 26 euron lisäystä niihin viikko-ostoihin ja suhteellisesti 23%. Sitten niin kuin siinä alkukuvassa nähtiin, että se minkä suuruinen se ostohinnan lasku on siinä katon ylittyessä riippuu vahvasti siitä, että minkä korvausluokan lääke on kyseessä. Eli tässä on nyt otettu siitä katon lähistöstä 550-605 euron omavastuukertymiltä mediaaniostot. Ja nähdään, että noilla peruskorvatuilla se ostohinnan lasku on suurin. Ja sitten taas toisaalta tuolla ylemmässä erityiskorvausluokassa, niin se on tosissaan vaan se 2 euroa. Tässä on nyt vastaavat kuvat kuin tuo äskeinen, mutta tällainen rajattu näihin korvausluokkiin, eli ylhäällä vasemmalla on peruskorvatut lääkkeet ja ylhäällä oikealla rajoitusti peruskorvatut lääkkeet ja alhaalla vasemmalla alemman erityiskorvausluokan lääkkeet ja sitten alhaalla oikealla tuo ylempi erityiskorvausluokka. Ja tästä nyt näistä samoista katon kohdalla tapahtuvissa hypyissä nähdään, että se aika hyvin mukailee sitä hinnanmuutosta, joka niillä lääkkeillä tapahtuu. Eli peruskorvatuilla on myös suurin hyppy, niillä oli suurin myös hinnanmuutos siinä katon ylittyessä, ja sitten taas näillä erityiskorvatuilla se on huomattavasti pienempi, ja tuolla ylemmässä erityiskorvausluokassa se ei ole edes tilastollisesti merkitsevää enää, missä oli vaan se 2 euron hinnanlasku. Tässä on samat asiat vielä numeerisesti. Sitten kun oli niitä taustatietoja, että myös tämmöiset sosioekonomiset tekijät voi vaikuttaa siihen, että miten se ostokäyttäytyminen muuttuu sen katon ylittyessä. Eli ylärivillä on jaettu miehet ja naiset sukupuolen mukaan, ja sitten tässä alarivillä on työikäiset ja sitten yli 65-vuotiaat vastaavasti. Ja kaikille havaitaan niitä kulutuksen lisääntymistä siinä katon ylittyessä, ja miesten ja naisten välillä siinä ei ole hirveätä eroa, mutta sitten taas tuossa työikäisillä se on selkeästi korkeampi kuin yli 64-vuotiailla. Sitten ollaan vielä tehty tarkastelu näitä tulojen mukaan, pidetty kuitenkin tuo ikäjako, että tulotarkastelut helposti menee ikävertailussa, koska siellä ikääntyneissä on enemmän pienituloisia, niin jaettu tämä vielä näiden iän mukaan 2 eri kategoriaan. Ja tässä nähdään, että työikäisillä ne on tuolla keskimmäisessä ja ylimmässä tulotertiilissä ne suurimmat tasonousut siinä viikkokustannuksissa, ja sitten yli 64-vuotiailla ne on tuo alin tulotertiili, missä on se suurin suhteellinen nousu. Ja tässä kohtaa on tietty ihan hyvä ehkä pohtia sitä, että kun havaitaan tämmöinen kulutuksen tai ostokäyttäytymisen muutos siinä katon ylittyessä, että onko se hyvä vai huono asia. Ja siihen nyt näiden tulosten perusteella voidaan vastata, mutta periaatteessa, että jos se vaikka täällä alemmissa tuloluokissa tarkoittaa sitä, että ihmiset pystyy ostamaan lääkkeitä, joihin ne aikaisemmin ollut varaa, niin silloinhan se kulutuksen lisääntyminen ei välttämättä ollenkaan huono asia. Mutta sitten taas toisaalta, että jos se johtuu siitä, että kun lääkkeitä saa halvemmalla, niin niitä hamstrataan ja ostetaan ehkä jossain määrin, tai että osa siitä hamstauksesta on todennäköisesti turhaa, niin silloin se ei ehkä ole semmoista yhteiskunnan kannalta optimaalista käytöstä. Mutta siinä varmasti on näitä molempia elementtejä. Sitten loppuesityksessä mennään siihen, kun alussa sanoin, että arvioidaan tätä lääkekaton laskun vaikutuksia näihin korvausmenoihin. Niin se on ehkä hyvä aloittaa tästä lääkekustannusten kokonaisjakaumasta, ja se on tämän muotoinen, että pääosa lääkekustannuksista on kertynyt tälle matalille omavastuukertymille, mutta sitten sillä on pitkä häntä tuonne myös katon ylittäneille tai katon ylittämisen jälkeen. Ja tämä on tavallaan kätevä analyyttinen työkalu tämmöiseen tarkasteluun, että jos mietitään, että jos kattoa lasketaan, että minkä verran siitä tulee korvausmenoja, koska pelkästään tuota kattoa siirtämällä nähdään saman tien, että minkä verran kustannuksia sen uuden katon piiriin tulee. Mutta taas tuon aikaisemman perusteella, jos todetaan, että katon ylittäminen lisää sitä lääkekulutusta, niin silloin kaikki tällaiset täysin staattiset arviot siitä, kuinka paljon se korvausmenot kasvaa
esimerkiksi laskemalla katsoa, on todennäköisesti aliarvioita, koska siinä ei oteta huomioon tätä kulutuksen lisääntymistä. Tässä on nyt esitetty tämmöinen esimerkkilaskelma, jossa on otettu mukaan nämä käyttäytymisvaikutukset. Keskitytään vaikka tuohon, että jos uusi lääkekatto asetettaisiin 550 euron kohdalle, joka on tuossa lihavoituna. Eli sen olemassa olevan katon ja 550 euron omavastuukertymän välillä tehdyistä ostoista maksettiin vuonna 2017 korvauksia noin 23 miljoonaa euroa. Tästä saadaan suora vaikutus, että jos näiden kattojen välissä tehdyt ostot tulee sen lisäkorvauksen piiriin, niin silloin korvausmenot kasvaa tuon noin 12,5 miljoonaa euroa. Mutta sen lisäksi tulee kustannusten lisäystä siitä, että se lääkekulutus lisääntyy, joka nyt tässä laskelmassa olisi noin 8 miljoonaa euroa. Ja se on kohtalaisen merkittävä, koska se on noin 40% tuosta kokonaiskorvausmenojen lisäyksestä, joka tapahtuu. Sen verran tästä ehkä pitää disclaimata, että koska tämä on tehty nyt, tai tämä käyttäytymisvaikutus on arvioitu sillä 2017 katolla, ja silloinhan totta kai mitä kauemmas mennään siitä katosta esimerkiksi, niin tässä on tuo 500 euron katto, niin kohtalaisen vahva oletus, että se käyttäytymisvaikutus olisi identtinen siellä kauemmalla tasolla, mutta kuitenkin tämä demonstroi sitä käyttäytymisvaikutuksen koko luokkaa. Lopuksi yhteenvetona, eli lääkekaton ylittäminen aiheuttaa lääkkeiden viikko-ostoihin noin 26 euron tason nousun, ja suhteellisesti se vastaa 23% lisäystä siihen kattoa edeltävään trendiin nähden. Sitä ylittämistä seuraa myös keskimäärin 60% hinnanlasku lääkkeelle, jolloin saadaan toi lääkkeiden kysynnän hintajoustoestimaatti, joka siis kuvaa tätä hinnanmuutoksen ja kysynnän muutoksen suhdetta. Tässä tarkastelussa on 0,33, ja se on indikoista, että jo lääkkeiden kysyntä on hieman joustavampaa kuin tuossa aikaisemmassa Suomen järjestelmää koskevassa tutkimuksessa, jossa se oli 0,2. Mutta se on kuitenkin hyvin tässä kansainvälisen tutkimuksen hintahaarukassa, jossa on yleensä estimoitu tämmöisiä 0,2 ja 0,7 väliin osuvia joustoja. Tyypillistä tämmöistä välttämättömyyshyödykkeen kysyntää, eli kysyntä reagoi vähemmän suhteessa hinnanmuutokseen. Kuitenkin tässä on tärkeää se, että tämä lääkekaton aiheuttama lääkekulutuksen kasvu on kohtalaisen merkittävää, ja myös niin kuin nähtiin, se vaihtelee tuon lääkekorvausluokan mukaan. Mut keskeisenä huomiona tässä on se, että sen verran suuret ne kustannusvaikutukset näistä käyttäytymisvaikutuksista on, että ne tulisi aina huomioida, kun tehdään tämmöisiä lääkekorvausjärjestelmän muutoksia koskevia arviointeja. Kiitos. Kiitos. Nyt muutamalle kysymykselle on aikaa. Täällä oli heti ensimmäinen. Lasse Lehtonen HUSista. Luuletko, että johtuu siitä, että ihmiset ei osta tarpeellisia lääkkeitä tämän omavastuuosuuden takia, vai sitten kun katto säilyy, niin ostetaan turhia lääkkeitä? Itse veikkaisin ensimmäistä vaihtoehtoa. Se voi olla ihan hyvä veikkaus. En osaa ottaa kantaa. Että niin kuin tuossa siinä välipohdinnassa sanoin, että siinä varmaan on monia eri tekijöitä, mitkä siihen kulutuksen lisääntymiseen vaikuttaa. Siellä oli seuraava puheenvuoro. Joo, Arturi Björk VM:stä taas. Mikä osuus tuosta lääkkeiden kysynnän kasvusta on sellaista kysyntää, joka siirtyy siltä seuraavalta tulevan vuoden alusta tavallaan sen vuoden loppuun, jossa lääkekatto on täyttynyt? Ja mikä on niin kuin oikeata kysynnän kasvua, joka lisää lääkkeiden myyntiä? Siis vuoden alusta siirtyvää kulutusta. Niin, eli vuoden lopussa, kun lääkekatto on täyttynyt, niin ihminen voi mennä apteekkiin ja ostaa niitä seuraavana vuonna kuluttamiaan lääkkeitä edellisen vuoden puolella, niin ettei joudu silloin maksamaan niistä, mutta olisi sitten kuitenkin ostanut ne seuraavana vuonna, jos ei olisi ostanut niitä edellisen vuoden puolella. Joo, no en osaa suoraan sanoa, että mikä osuus tuossa on, mutta
sittenhän se tavallaan siirtää, että jos niitä ostetaan paljon edellisen vuoden puolella, koska lääkkeitä voi kuitenkin kerralla ostaa vain kolmen kuukauden määrä maksimissaan, että se kuitenkin sitten, niin että jos niitä on paljon nostettu sinne varastoon, niin ehkä vähän hillitsee sit sitä seuraavan vuoden kulutusta jossain määrin, mutta ihan tarkkoja lukuja ei ole kyllä antaa tuosta, että mikä se dynamiikka on tarkalleen, miten ne niin kuin vuodesta toiseen menee tällä ja yli kalenterivuosia. Kiitos. Tässä edessä oli seuraava pyydetty puheenvuoro. Kiitos Tatu Laurila Novartikselta. Se on varmaan niin, että enemmän on, voi olla turhia reseptejä kuin turhaa lääkkeen ostamista. Että nämähän on kuitenkin kaikki reseptilääkkeitä, mitä tässä arvioidaan. Ja toivotaan, että turhia reseptejäkin on mahdollisimman vähän. Se, mitä on itse miettinyt paljon, että tämä on viime vuosina kehittynyt tämän niin kuin meidän erityiskorvattavuusjärjestelmän osalta ihan suotuisaan suuntaan siinä mielessä, että nämä tarkat aikarajat poistu tuolta lainsäädännöstä, mutta edelleenkin se kysymys siitä, että siellä on niin kuin vahvana edellytyksenä erityiskorvattavuudelle tämä niin kuin riittävä käyttökokemus, ja siinä on musta jollain tavalla ehkä potilaan kannalta se ongelma, että tavallaan niin kuin potilaan maksettavaksi siirretään suurempi osa lääkekustannuksia silloin, kun lääkehoidon vaikuttavuuteen liittyy suurempaa epävarmuutta. Tämä on musta niin kuin, se on varmasti lääkekustannusten hallinnan kannalta perusteltua, mutta niin kuin potilaan kannalta se on ehkä ongelmallinen ajatus lainsäädännössä, että se, että ikään kuin terveydenhuoltojärjestelmällä ja ehkä lääkeyrityksillä on niin kuin vielä vähemmän evidenssiä jostain, niin aiheuttaa potilaalle, joka saa hoitoa sairauteensa korkeammat kustannukset, niin se ei niin kuin mun logiikkani mukaan ole ihan reilua. Hyvä pohdintaa. Se oli varmaan enemmän tämmöinen kommentti. Kyllä. Joudutaan siirtymään aikataulun vuoksi eteenpäin. Annetaan aplodit vielä Arnille.